Tänään meillä on kinnas vastaan pesusieni. Nyt mä demonstroin todella helposti, että miksi pesusientä ei ikinä suositella auton pesu. Nyt sumutetaan tähän pinnalle vettä, leikitään, että tää on niinku esipesty auto. Esipesun jälkeen hän auto ei ole täysin puhdas ikinä, vaan siinä on vielä hieman hiekkaa ja muuta epäpuhtautta jäljellä, jonka takia ylipäätänsä kinnastelut tehdään. Että se auto saadaan täysin puhtaaksi kaikesta hiekasta ja epäpuhtaudesta. Joten siksi nyt heitetään tätä hiekkaa demonstroimaan asiaa tähän lasipöydälle. Ei tietenkään sun auto saa oikeasti kokonaisia kiviä sen jälkeen, kun se on esipesty. Mutta tämä täysin sama asia käy auton pinnalla pienemmässä mittakaavassa tosin. Ja sitten se ajan saatossa näkyy harmautena, naarmuina, kaikennäköisenä semmoisena. Mutta no niin, nyt on hiekat siinä niittes. Nyt mä itse tässä näin nyt tämän hiljainen seuraavaksi ja päästään vaan kuuntelemaan. Kuuntele. Eli pesusieni ei pysty imemään itseensä hiekkaa, joten se raahaa sitä vaan pintaa pitkin. Kinnas taas imee sen hiekan, joten siitä ei tule vauriota. Ja pesutuloskin on parempi.